Tällä kertaa mä olenkin sitten täällä kävelylenkillä. Tänään on syyskuun 20. päivä ja mun piti itse asiassa lähteä tänään pyöräilemään. Tai olisi ollut jäpyn niin viimeinen Kaskelan kympin tempo, mutta tuntui, ettei siihen ollut enää niin osanottajia tulossa, niin se peruttiin ja sitten mä päätinkin lähteä kävelemään. Katsotaan, millainen video tästä tulee, kun mies kävelee täällä Hyrylän Urkan takamaastoista Sikokallion metsässä ja lenkeillä. Ja tässä kun kävelee, niin kaiken näköisiä ajatuksia sitä tulee sitten mieleen. Ja vaikka mä olenkin tässä nyt niin kuin tällaisella kävelylenkillä, niin onhan se tänään puhuttava sananen myöskin pyöräilystä. Että tuossa uutiset kertoo, että Annina Ahtosalo oli U23 naisten euroopanmestaruuskilpailut pronssilla tänään. Et saapa nähdä, että kertooko meidän paikallislehti asiasta mitään. Tällaisella kävelylenkillä on myöskin näin niin kuin syksystä, niin mukava pohtia vähän, että mitä omalta liikunnalta haluaa niin kuin ensi vuonna. Aika yllättävän tapaamisen tuossa äsken tuolla selkäni takana, tuolla noin, niin pari meidän lähikoulun opettaja oli laittamassa huomiseksi lapsille tänne tällaista luontoliikuntareittiä. Ja he olivat myöskin niin kuin huolestuneita lasten liikkumattomuudesta. Tämä on muuten yksi teema, mitä mä kans jaksan päivästä toiseen niin kuin jauhaa, mutta ihan oikeasti ajattelen vähän, lasten kunto on melko huono. No toiset sitten puhuvat, että kyllähän ne lapset urheilee, tekehän ne tätä e-urheilua. Mun näkemyksen mukaan niin tämmönen e-urheilu, ei se mitään urheilua, onhan se kilpailua sinänsä. No joo, tossa kun niiden opettajien kanssa hetken juttelin tossa, niin mä sanoin heille, että mun viimeaikaisen tällaisen mielilauseen, että mielellään aikuiset ihmiset ulkoiluttaa koiriaan, mutta ei lapsiaan. Ja eikä ollakaan, kun olin kävellyt 50 metriä, niin tulin koiran ulkoiluttajat vastaan. Kaksi koiraa vapaana pitkin polkuja, mutta eipä lapsia näkynyt. En tiedä tietysti, onko heillä lapsia, mutta jotenkin tämä, että koirista liikunnallisesti välitetään enemmän. No joku on mulle sitten sanonut, että jos ei koiria vie ulos, niin ne sotkee sisällä paikat ja sitten rupeaa haisemaan. Ja tosiaan sekin on. Mutta kun on koira hommannut, niin miksei ota lapsia mukaan myöskin siihen ulkoiluttamiseen, jos niitä lapsia kerta on. Tämmöisiä hassuja ajatuksia sitä tulee tässä täällä luonnossa, kun kävelee, niin ajatteleeko tai ei, mä tiedä, onko ne niinkään hassuja ajatuksia. Mutta jotenkin meidän pitäisi saada niin kuin nuoriso liikkumaan, mutta tietysti myöskin aikuiset ihmiset. Ja toisaalta tietysti on se hyvä, että ne liikuttaisi koiria ja ovat sitä kautta itse ulkona. No joo, taas tuli koiraulkoiluttaja vastaan. Mä pelkään pahoin, että vaikka mä tässä ehkä 1,5 tuntia kävelen täällä, niin eipä täällä tulla yhtään lapsen ulkoiluttajaa vastaan. Tai yleensäkään lapsiliikkuja. Toivon, että tulisi. Nyt tässä nousen Sikokalliolle. Tää on niinku tän reitin korkein kohta, mihin nousta. Kuten mä oon joskus näillä mun videoilla todennut ehkä aikaisemminkin, niin mulla on vähän ollut ton lonkan seudun ja piriformissyndrooman kanssa vähän ongelmia. Mutta se on aika jännä, että pyöräilyä ja vatpaikkaharjoittelua se sietää. Ja se pitäisi ehkä tässä ekaksi saada jollain tavalla kuntoon, että pystyisi oikeasti rupeaa harjoittelemaan. Kalvan kierroksen pyöräilyn jälkeen, niin mä pidin melkein 2 viikkoa, että mä oikeastaan tehnyt mitään. Ja ajattelin, että tää niinku menisi levolla ohi, mutta ei se mennyt ohi. No sitten mä otin hierontaa siihen monta kertaa ja ei sekään oikein ottanut. Oon mä kyllä jumpannutkin ja tehnyt kaikennäköistä kyykkyharjoitusta, venyttelyharjoitusta ja muuta. Ja välillä se on vähän parempi ja välillä se on taas niinku huonompi. Toivottavasti se nyt ei jarry taas tästä tämän päivän kävelylenkistä. No eilen mä olin kuntosalilla
tein sellaisen niin kuin tämmönen seniorijumpasaulin, eli semmonen, mulla meni semmonen 1,5 tuntia siinä, että siinä oli alkulämpää vähän se 15 minuuttia ja loppuja lämpää, ja sit siinä välillä tällaiset vähän laitteilla kaiken näköistä pientä voimaharjoittelua. Ehkä se siitä sitten ärtyi, että se on tänään vähän ollut ärhäkämpi. No kello on nyt jotain 5:30 kieppeillä ja päivä se ei ole ihan pilvessä, että pikkasen tuolla näkyy tuollaista sinistä, mutta aika lailla alkaa jo hämärtämään pikkuhiljaa. Että kyllä tämä vaan syksy tässä tulee. Ja sitten uudet kujet, uudet harrastukset, eli harjoittelut. No mitä mieltä olet? Onko se niinku hassu, että 76 ukkoni tässä puhuu tavoitteista liikunnan suhteen? Pistä vaikka kommenttia tuohon noin, että mitä mieltä sä oot siitä, että tulisiko olla enää 76:lla niin liikunnallisia tavoitteita. Eli kyllä mulle sopii tietyllä tavalla tällainen tavoiteasetanta ja se, että on joku, jota varten lähtee lenkille ja joku tämmöinen niin kuin koitoskisa. Ja sitä, mitä mä oon miettinyt justiin ensi vuotta ajatellen, on toi Kalevan kierros, jossa mä oon ollut jo monen monta vuotta. Tällä hetkellä mun ajatus on siitä se, että todennäköisesti mä lähden siihen mukaan ja suoritan ainakin 3 lajia, eli luistelu, juoksu ja pyöräily. Siinä on ainakin 3 lajia ja hiihdon kanssa nyt sitten katsotaan. Ensimmäinen lajihan Kalevan kierroksessa on tammikuussa sitten toi 30 kilometrin luistelu, ja se taas tietää sitä, että mun pitää luisteluakin ruveta harjoittelemaan tässä taas niin kuin tämän vuoden puolella jo. Ja toinen juttu on sitten se, että pitäisi ehkä saada jalkoihin vähän voimaa ja ketteryyttä, se kun on vuosien varrella jo hävinnyt. Tämä Sikokallion maasto, missä mä nyt just kävelen, niin antaa hito hyvät mahdollisuudet sitten talvella hiihtoharjoitteluun. Että ei ole meiltä pitkä matka, ja sitten toisaalta täällä Tuosulassa just täällä pidetään tämä latu, sanoisiko pääkaupunkiseudulla, niin varmaan yksi parhaista paikoista. No niin kuin varmaan tiedätkin, niin juoksu on mulle ollut semmoinen mieluisin laji, ja juoksun kauttahan mä oon oikeastaan niin kuin tähän Kalevan kierrokseenkin tullut mukaan. Sen harjoittelu sitten, niin sitäkin pitäisi ruveta pitämään ainakin tässä syksyllä yllä ja talven mittaan ja kevään mittaan kehittää sitten. Et mä oon silloin reilu vuosi sitten aika julkisestikin toin esille semmoisen projektin kuin tunti liikuntaa vähintään päivässä keskimäärin. Ja tossa muutama video takaperin, niin mähän tein yhteenvedon elokuun loppuun. Ja kyllä sitä oli tullut. Eli jos ensi vuotta ajatellaan myöskin, niin kyllä tämmönen tunti liikuntaa keskimäärin päivässä, niin on hyvä tavoite. Mitäpä jos tekisikin pikkasen, että se olisi 1 tunti ja 5 minuuttia keskimäärin. Tulisi vähän enemmän. Tuloksellisia tai sijoituksellisia tavoitteita, kun mä ajattelen, niin ehkäpä jokunen tämmönen ajallinen tavoite voisi olla ihan paikallaan myöskin ensi vuodelle. No tottahan se on, että vuosi vuodelta niin kuin ihmisen kunto tavallaan heikkenee, fyysiset ominaisuudet heikkenee, eikä sille oikeastaan kauheasti voi mitään, että joku on puhunut maksimaalinen hapenottokyky laskee 1% luokkaa vuodessa, mutta ainakin sitä voi hidastaa. Kuitenkin mä ajattelen sillä lailla, että toi mun juoksu tuolla Porissa kuoli, niin jotenkin se puolimaraton, niin kyllä se pitäisi saada pikkasen parempi aika kuin tänä vuonna. No tänä vuonnahan mulla oli tarkoitus saada parempi aika kuin viime vuonna, mutta se ei onnistunut. Muuten kyllä täällä metsässä on mukava kävellä. Nyt kun aurinkokin tulee tuolta pirveen takaa, niin tää on ihan jännän näköistä. Toisaalta sit se just tämmöisellä vähän epävakaalla maastossa, niin tulee vähän tuolle lantiollekin sellaista erilaista kuormitusta. No jännästihän nämä mun ajatukset poukkoilee toisaalta. Tämän lenkin aikanakin tässä on puhuttu lasten liikkumattomuudesta ja koirien ulkoiluttamisesta ja tästä mun omasta liikkumisesta.
tämmönen niinku lenkki pistää vähän ajatuksia liikkeelle, ei yksistään fyysisesti, vaan myöskin tommosessa niinku henkisesti. Tämä on siinä mielessä mulle ainakin ihan kiva. Tottahan se myöskin on se, että ei se aina ole ihan helppo munkaan lähteä lenkille. Että tänäänkin mä tuossa vetkuttelin ja sitten 1-2 huomasin, että kello on jo 5, että olisiko se syytä lähteä vähän jonkinnäköinen lenkki tekemään. No tulihan tuossa yllättäen jopa yksi hölkkääjäkin vastaan. Aika rauhassa täällä tänään saa kyllä olla. Eikä tää ilma mitenkään huono ole, ei ollenkaan. Tuossa oikeallani on tää Urkan frisbeegolf-rata. Ja tää on kyllä aika suosittua tää frisbeegolf. Joo, mäkin oon onnistunut nyt aika hyvin tässä tämänpäiväisessä lenkissä. Nyt alkaa olemaan 1,5 tuntia kävelyä takana. Ja tällainen video tuli tällä kertaa. Ensi kerralla uudet videot, uudet aiheet. Nähdään taas. Moikka!